Eräänä aurinkoisena kevätaamuna äitipossu kutsui kaikki aamiaiselle. Pizzapossu, Juri-possu, tulkaa nopeasti aamiaiselle. Pizzapossu pesutui aamulla suihkussa ja kun hän kuuli äitipossun kutsuvan aamiaiselle, hän alkoi nopeasti kuivata itseään. Onpa ihanaa, olen niin nälkäinen yön jälkeen. Menen nopeasti aamiaiselle. Pizzapossu ja Juri katsovat televisiota, eivätkä kuulleet, kun äiti kutsui aamiaiselle. Menenpä katsomaan meidän pikkuisia, kun he eivät tule aamiaiselle. Kohta kaikki ehtii jäähtyä. Juri, Pizza, miksi ette vastaa? Olen koko ajan kutsunut teitä. Tulkaa nopeasti syömään. Minä sammutan teidän television. Pizzapossu oli jo aloittanut aamiaisen, koska hänen täytyi pian lähteä töihin. Voi, mitä hän herkullista söisin aamiaiseksi. Katsotaanpas. Herkullinen hodari vai ehkä maukas hampurilainen? Mitä hän söisin? Syön ne molemmat. Ihanaa. Ja juon maitoa. Kiitos raakas aamiaisesta. Kaikki oli todella herkullista. Lähden nyt töihin. Sitten iskä sanoi, Juri ja Pizza, syökää ja menkää leikkimään. Nähdään illalla. Hei hei! Pizzalla ja Jurilla on aamiaiseksi kaurapuuroa ja maissipuuroa. Pizzapossu ei halunnut syödä. Pizza sanoi, kiitos, en halua syödä nyt. Syön myöhemmin. Menen mieluummin leikkimään ja ulkoilemaan. En pidä puurosta. Se ei ole hyvä. Anna minulle mieluummin jotain karkkia, äiti. Mutta Juri söi mielellään herkullista puuroa banaanien kanssa ja röhki iloisesti. Ihanaa Juri, suu pikuinen ja kasva suureksi. Sinä syöt tosi hyvin. Äiti, anna minulle tikkarin. Ei, en sitä auto syödä ruokaa, puuroa. Ei, minä haluan herkkuja. Hei ystävät, katsotaanpa mitä tässä kauniissa laatikossa on. Tämä on Chupa Chups, karkea, mansikan maukkuisia Chupa Chupsia.
Ei, Pipsa, sä tikkarit vasta ruoan jälkeen. Pipsa vaihtoi oranssimekonsa ja lähti ulos. Pipsa lähti skeittailemaan. Jee, onpa ihanaa! Kaksi Pipsapuusun parasta ystävää Johanna Janes ja Lotta Lamas. Tytöt rakastavat pukeutua kauniisiin vaatteisiin, ja nyt minä puen heidät. Puetaan Johanna Janes siniturkoosiin mekohalarin. Puetaan Lotta Lamas kauniseen vaaleanpunaiseen hämeeseen. Ja tietenkin kauniit vaaleanpunaiset tosut Lotta Lamasille. Ja Johannalle puetaan liilat tosut ja aurinko silmälasit pinkki. Olittepa te joskus noin pikkuruisia tytöt, mutta sitten söitte hyvin ja kasvoitte isoksi. Vihannekset ja hedelmät ovat terveellistä ruokaa pienelle lapselle. Joka syö hyvin, kehittyy ja kasvaa hyvin. Johanna Janes pitää porkkanoista ja salatileitistä. Ja Lotta Lamas pitää myös vihanneksista, porkkanoista, kaljista ja salaattilehdistä. Ja tietenkin ruoan jälkeen tytöt juovat teetä ja syövät donetseja sekä herkullisen muffinin. Eräänä päivänä Pipsa tapasi isot ystävänsä ja ihmetteli, miksi hän on niin pieni ja he niin isoja.
Ja tytöt vastasivat hänelle, että he söivät oikein hyvin ja siksi he kasvoivat isoksi. Silloin Pipsa ajatteli, että hänen täytyy syödä, jotta hänkin kasvaa isoksi niin kuin hänen ystävänsä. Ja hän lähti kotiin syömään. Äiti, anna minulle ruokaa. Haluan kasvaa isoksi ja kauniiksi. Pipsa ja äiti menivät keittiöön syömään. Pipsa söi hyvällä ruokahalulla herkullista ruokaa, jonka äiti oli hänelle tehnyt. Kiitos äiti, söin tosi herkullisesti. Pipsa alkoi syödä hyvin ja kasvoi. Hänestä tuli iso ja kaunis. Hihihi. Tilaa mun kanavaa, tykkää videosta ja katso myös muut videot. Hei hei!